Hei! Tämä on kertausvideo kaikista Plandiskin tärkeistä toiminnoista, kuten Plandiskin luomisesta ja näkymän muokkaamisesta. Joten aloitetaan alusta luomalla Plandisk ja lisäämällä aktiviteetti. Voit lisätä yksittäisen tai toistuvan tapahtuman ja muokata sitä tarpeisiisi sopivaksi. Saman voit tehdä renkaiden esitystavalle. Voit helposti jakaa Plandiskisi muiden kanssa. Lähetä linkki sähköpostilla tai upota se muihin työkaluihin ja alustoihin kopioimalla koodi. Voit myös tehdä yhteistyötä muiden kanssa suunnitteluun liittyen. Voit myös käyttää Plandiskiä kaikkien MS Office-työkalujen, kuten PowerPointin, Teamsin ja Plannerin kanssa, jotta sen esittämisestä ja yhteistyöstä tulee helppoa. Voit yhdistää Plandiskisi ja kalenterisi ja synkronoida kaikki suunnitellut tapahtumat Outlook-kalenterin kanssa ja päinvastoin. Viimeisimpänä, muttei vähäisimpänä, voit helposti keskittyä tapahtumiin, jotka ovat tärkeitä kullakin hetkellä, suodattamalla renkaita, aktiviteettiryhmiä ja tunnisteita. Kun tutustut näihin toimintoihin, voit viedä suunnittelusi uudelle tasolle.